tämä paikka bändin suhteen erityisesti hyvä muisto, koska täällä me ollaan vedetty meidän ensimmäinen koskaan keikka, kadotettujen keikka 29.9.79. Me oltiin ehkä 2 kuukautta ehditty soittaa. Aina koulun jälkeen mentiin autotalliin. Pikku Olkosen, Markku Olkosen faija autotalliin treenaamaan. Ja tänne sitten saatiin ensimmäinen keikka tänne. Ja muistan vielä sen, että se oli jonkunmoinen munkiseutu päivä, että siinä luki, että 2 bändiä. Ja me oltiin se punk-bändi ja sitten siinä piti tulla joku rock and roll pop-bändi, mutta ei koskaan sitten paikalle ilmaantunut. Ja mehän tultiin tänne sitten Pankan tukijoukon kanssa ja meitä oli täällä sitten kaikkiaan 15-20 ihmistä tuli meidän tukijoukkoon, miten me aloitettiin tänne, me tultiin ja... Se oli niin kuin, tässä kun oli tapas muitakin vanhoja frendejä, kun sä sun kautta tulit täyttää ne muuten 100 avaimet, niin kyllä mä sanoin, että silloin mä niin kuin, että nyt jos se on mahdollista, että se on nyt tai ei koskaan. Ja oli mun käynyt sellainen niin kuin tässä jotenkin kuukausi sellainen niin kuin puoli vitsinä ajatus, mutta mä ajattelin, että se ei koskaan mahdollista, ei tänne voi niin kuin päästä, mutta nyt kun meillä on avaimet, me tullaan tälleen riemusta kiljuen, että siis mutta kaikki tervetulleeksi tänne, vanhat ystävät ja uudet ystävät, täällä pidetään hyvät juhlat 29. päivä syyskuuta 2009 ja 6:30 jälkeen voi ruveta. Mä todella toivon, että ihmiset että tavoittaisi ihmiset, että ne tulisi, koska mä uskon, että tulee hyvät hipat. Onhan tämä nyt aina ainutlaatuinen tila kuitenkin keikalle, 44 ja aika vaatimaton noin niin kuin näin lavaseteiltä, että nyt kamera ei tässä voi kiertää myöhemmin, mutta tässä on vasemmalla puolella pesu tiskipöytä ja sitten on muutama vessa ja suihku ja tässä tämä niin kuin on tämä mesta, että täällä on kyllä. Mä en nyt ole koskaan kova luistelija, mutta tää on siis luistelukenttä. Mikä tää on? Luistelijan vaihtokoppihan tää on. Kyllä. Että tää on jonkun verran muuttunut 30 vuoden aikana. Tässä on tehty jonkunlainen, tästä on kadonnut. Keskellä oli ennen penkkirin ja tämähän on uusittu, mutta kyllä tässä kyllä kuorihan on ihan sama, että tässähän on tähän kerrassa on kaunis interiööri tässä. Kyllä me meidän, joo, ja mä oon todella me ollaan innoissaan tulossa tänne soittamaan. Siis jatkuvasti, että siinä on alkuperäinen rumpali Partsi, bassossa alkuperäinen basisti P.O. Markku Lukkonen, sitten meillä on kitarassa Ari Fage, joka on alkuperäinen. Ja sitten meillä on vahvistuksena Elströmin Pete, joka on oikeastaan niin kuin sillä tavalla saman ajan bändistä 000. Soitti samoja kuin 79 perustettu ja se tulee vahvistamaan ja sitten mä olen laulussa. Meillä on